Tervehdys täältä Heli editoinnin keskellä tulevaisuudesta. Mä en tässä videossa oikein hirveästi höpötellyt itse kameralle, koska tätä edeltävänä päivänä me käytiin vesiuimapuistossa. Mä laitan siitä klippejä ihan tämän videon loppuun muutama, mitä mä siltä otin. Ja sit mä laitan muutamia klippejä tähän videoon myös, kun me käytiin surfitunnin ja suppitunnin välissä leikkimässä semmosella bodyboardilla, että sä hyppäät siihen mahalleen ja sitten annat aaltojen viedä. Mutta tänä päivänä me tosissaan siis meillä oli surffaustunti ja suppaustunti, niin mä niistä höpöttelen tässä muuten. Mutta piti vaan kertoa, että tähän videon loppuun tulee vähän ns. Random matsku, josta mä en edes kertonut. Mutta sellaista. Enjoy! Eikö halua? Eikö Elina halua tulla tähän kökkimään? Mä puhun kameralle. Ei halua. Olemme selviytyneet surfitunnista. Kävimme juuri Starbucksissa kahvilla tai hakemassa virvokkeita. Surfitunti oli tunnin opettajan kanssa ja tunti sen jälkeen omaa aikaa. Muutaman aallon sai jokainen otettua silleen kunnolla ja se loppui 2 tuntia. Oli ihan pelkkää leikkimistä tai opettelemista. Tänään tai huomenna ei voi tehdä uudestaan, koska polvet on aivan rubilla siitä, mutta joku muu kerta ulkomailla, niin voisi kokeilla kyllä uudestaan, että oli sen verran kivaa. Mutta meillä on suppaustunti tänään 7.30-2 tuntia eteenpäin. Ja tää väliaika meillä on tarkoitus mennä vaan rannalle, kunhan tästä joudutaan ja jaksetaan. Niin saatte sit materiaali tuolla vesikameralla, kunhan leikitään sillä rannalla, niin palaillaan. Jos haluaa aina includeata mun videoihin. Itsensä. Otan osa. Niin, otan. Varmaan meni varmaan 5 litraa. Mä saat sinne kuvassa. Tuo.